Tervetuloa takaisin lähetykseen seuraamaan iltapäivän webinaariosuutta. Iltapäivän osuudessa käydään seuraavia asioita läpi. Jatketaan joidenkin SOLIDWORKSin perusominaisuuden kanssa sekä SOLIDWORKSin lisäarvotuotteiden uusien ominaisuuksien parissa. Kolmas osio käsittelee lähinnä SOLIDWORKSin eli Dassault Systemsin 3D Experience-alustaa ja sen joitain toiminnallisuuksia. Esimerkiksi pilvit, palvelut, tiedonhallintaa, eli alustan tarjoamaa PDM kautta PLM-ratkaisua, vapaiden muotojen tekemistä alustan XE-sovelluksella ja mahdollisesti, jos aikaa jää, alustalta löytyviä simulointimahdollisuuksia. Päätämme iltapäivän osuuden Tips and Tricks-osiolla. Seuraavaksi mallin ulkoasuun liittyvät uudistukset ja parannukset. Ensimmäiseksi Lightweight-tilaan aukeavat mallit ja niiden graafinen ilmentymä. Aiemmissa versiossa Lightweight-tila ei rekisteröitynyt, jos mallin tekstuureja oli muutettu, joten asetustenkaan kautta ei voinut pakottaa osaa Resolve-tilaan, kun osa on muuttunut tekstuurin osalta. Ja tällöin osaan muokattu tekstuuri ei päivittynyt Lightweight-tilassa kokoonpanoon. Tilanne on korjantunut tämän osalta 2022 versiossa. 3D-tekstuureiden tarkemmin määrittely osan pinnalla käytettynä, kosmettisten kierteiden ilmentymä ruudulla on hivenen uudistunut, silhuettiviivojen nopeampi laskenta maalia pyöritettäessä tai suurennettaessa. Kyseisen Nemo sukellusveneen istuimeen lisätään nahkaverhoilutekstuuri ja tallennetaan ne osina. Kun kokoonpano avataan, missä muutokset ovat tulleet, Lightweight-tilassa, aikaisemmassa versiossa malli olisi näyttänyt tällaiselta, eli ruskea väri ei olisi päivittynyt kokoonpanoon ilman, että Lightweight-tila olisi purettu. Nyt tilanne mallit avautuvat oikein, eli ruskea väri välittyy myös Lightweight-tilaa avauksessakin. Tarkistellaan seuraavaksi 3D-tekstuurin lisäämistä malliin. Aiemminkin se on ollut mahdollista lisäämällä tekstuuri kuva pinnalle, muokkaamalla mahdollisesti sen kokoa. Ja tämän jälkeen on käynnisty 3D-tekstuurityökalu, jossa määritellään osa ja mitä tekstuuria käytetään muodon tekemisessä. Uutena ominaisuutena on parempi määrittely, millä tarkkuudella kyseinen tekstuuri generoituu. Aiemmin tarkkuus ei riittänyt välttämättä tarpeeksi hyvin esimerkiksi 3D-tulustusta varten. Katsotaan seuraavaksi vielä kosmettisten kierteiden tekemistä. Saman tapaan kuin ennenkin kosmettinen kierre kyljellen osaa. Uusi ilmentymä on selkeämpi kuin aiempi. Avataan vielä toinen osa esille, mihin lisätään holevisarin kautta reikä, mikä tuo mukanaan kosmettisen kierteen. Ja kuten ruudulla nähdään 2021-2022 versio, niin SOLIDWORKSin 2020 versiossa siluhoitti särmien laskeminen tapahtuu nopeammin, hivenen nopeammin. SOLIDWORKS Visualize. Monet SOLIDWORKS-käyttäjät ovatkin jo korvanneet SOLIDWORKS Fotovievin käytön Visualize-sovelluksella. Visualize tuottaa erittäin hyvänlaatuisia renderointeja, on monipuolisempi kuin Fotoviev ja todennäköisemmin tekee myös renderoinnit nopeammin kuin Fotoviev. Uutta Visualizeissa on kameran perspektiivin määrittely hyödyntäen taustakuvaa, jotta mallin perspektiivi saadaan tarkasti vastaamaan taustaa. Mukana myös varjostuksen kiinnittäminen objektiin, jotta varjostus taittuvat oikeanlaisesti taustakuvaan nähden.
mallien kopioryhmien luominen sekä kopioryhmän instanssien variointi. Ja uutena ominaisuutena AutoViewerin eli tehtyjen ja renderoidien tarkistelutyökalu on nyt uudistettu. Esillä on Nemo-mallista renderoitu kuva, jossa taustalla on kuva laivan kannelta. Kameran perspektiivisyys on säädetty vastaamaan taustaa. Varjot säädetty taustaan nähden oikeansuuntaiseksi ja taustakuvassa oikean seinän kohdalla on lisätty objekti, jotta muodostuva varjo saadaan kääntymään seinän mukaiseksi. Renderoitu kuva Nemosta vedessä. Veden pinnalla heijastuva valo on saatu hyvin säädettyä vastaamaan Nemon pinnalle lankeavaa valoa. Mukana on lisätty kupla, jota on kopioryhmällä kopioitu satunnaisella asetuksella, jolloin kuplia saadaan generoitua tietyllä alueelle Nemon ympärille. Muita visualisaation uudistuksia. Pienten kulmapyöristysten kosmeettinen kierre. Pienten kulmapyöristysten renderointi oli ennen ongelmallista, mutta 2020 myötä se ei enää ole. Asia näkyy ylemmässä kuvassa ehkä parhaiten mallin oikeassa laidassa. Myös uusi tekstuuriperusteinen kosmeettinen kierre on tuettuna, jolloin kierteet näkyvät todella realistisilta ilman, että niitä tarvitsee mallentaa. SolidWorksilla tehdyt useat animaatiot ovat nyt tuotavissa Visualize Professionaaliin. Visualizeissa animaatiojaksoja voidaan myös ryhmittää, jotta niitä on helpompi muokata aikajanalla ja editoida. Myös kameran vaihto animaation aikana on mahdollista, jolloin tehtyä animaatua renderointia eli videota ei enää tarvitse käsitellä kolmannen osapuolen sovelluksessa. Käyttäjillä, joilla on SolidWorks Professional tai Premium ja lisenssi ylläpidossa, voivat käyttää Visualize Standard-sovellusta kuvien renderoitumiseen mallista. Visualize Professional-sovelluksen avulla voidaan sen lisäksi tuottaa renderoituja animaatioita sekä esimerkiksi VR-laseihin tarkoitettua sisältöä. Visualizeen on avattu SolidWorksilla tehty sukellusvene. Tekstuurit välittyvät suoraan SolidWorksista, samoin kuin väritkin. Lisätään taustan mallille HDR-tausta, joka tarkoittaa sitä, että lisättäessä HDR-kuva, se tuo 360 asteen ympäristön mallin ympärille ja myös valaistus generoituu kuvan ympäristöstä. Ympäristö on melko osuva sukellusveneen nähden, mutta ei välttämättä tarpeeksi myyvä. Valot lankeavat kuitenkin varsin hyvin kyseiseen sukellusveneeseen, joten jätämme tämän kyseisen HDR-taustakuvan taustalle. Mutta päivitämme taustakuvan erikseen. Lisäämme kuvan laivan kannelta. Säädämme objektin kokoa ja maastikameran asetuksia, perspektiivisyyttä ja linssikokoa. Uutena ominaisuutena on Match Camera-optio, jolloin ruudulle tulee viivoja, joiden avulla voimme määritellä taustaa nähden horisontaalisuuden ja perspektiivisyyden. Esimerkiksi suuntaamme punaisen viivan palkin mukaisesti ja toisen viivan vedenpinnan mukaan, samaan perspektiivisyyden taustalla näkyvän viivojen mukaisesti. Joten nyt kyseinen objekti on yhdenmukainen perspektiivin puolesta kuvaan nähden ja asemoimme sen suunnilleen paikalleen. Tässä kohdassa huomaamme, että taustakuvassa olevat varjot lankeavat kaiteesta kannelle, eli vasemmalta oikealle, mutta Nemo-sukellusveneen ne lankeavat tällä hetkellä väärästä suunnasta. Joten meidän täytyy editoida HDR-kuvan ympäristöä kääntämällä sitä, jolloin saamme varjot täsmättyä taustakuvan nähden.
Mutta kuten nyt huomaamme oikeassa laidassa, vaario ei käänny taustakuvan mukaisesti, koska se on vain kuva, ei 3D-objekti. Jotta saamme se korjattua ilman erillistä editointia, voimme lisätä visuaalisessa objektin, joka ottaa varjan itselleen. Valitsemme Wall-objektin. Sijoitamme se kuvan mukaisen seinäkohtaan ja määrittelemme, että se siihen lankeavat varjot. Joten saimme varsin hyvän renderoinnin aikaiseksi. Toista kuvaa varten tehdään uusi konfiguraatiota. Valitsemme uuden tausta, HDR-taustan ja siihen myötä valot. Lisään myös erillisen kuvan ja tässä tapauksessa, koska haluamme esittää sukellusveneen vedessä, niin merenalaisen ympäristön. Lisäämme mahdollisesti valoja. Valomuodoksia löytyy pistevaloja, tasovaloja, palkkivaloja ja näin poispäin. Lisäämme myös sen kirkkautta. Nyt valot näyttävät lankeamaan varsin hyvin sukellusveneen pinnalle. Lisäämme vielä objektina 3D-mallin kalasta. Sijoitamme sen vähän paremmin ympäristöönsä nähden. Ja kopioimme sitä patternioptiolla. Ja tyyppinä scatter. Säädämme alue, mille alueelle niitä generoituu ja saamme varsin näyttävän näköisen renderoinnin aikaiseksi. Ja vielä viimeiseksi teemme animaation. Uusi konfiguraatio samaiseen tiedostoon. Otamme aikajanan esille. Määrittelemme osille avaimia, joita liikutetaan aikajanalla. Ja liikuttelemme osia. Aikajanassa olevia osia voidaan myös ryhmitellä, jotta niitä on myöhemmin helpommin käsitellä. Sekä ryhmien värejä voidaan muokata. Tämän jälkeen lisäämme vielä lisää kameroita, joita voimme vaihdella animaation aikana. Lopuksi vielä lisäämme aikajanalle uuden mahdollisuuden muokata kameran sisääntuloa ja vaihtumista. Ja lopputuloksena saamme varsin näyttävän animaation. Eli nyt sama projektitiedosto pitää sisällään kaikki variaatiot, mitä me voimme tarvittaessa muokata. Output Weaverissa tosiaan näemme nykyisin, mitä renderoimme olemme tehneet ja mihin ne ovat tallentuneet, ja voimme tarkistella niitä valmiita renderöitä kyseistä ikkunaa käyttäen. Ja vaikka ajaa uudelleen renderoinnin läpi. Seuraavaksi selviäksi PDM-osio ja siirren lähetyksen Tampereella, missä Mikko Kettunen esittelee sulle PDM:n uusia toiminnallisuuksia. Tervehdys kaikille.
Tosiaan SolidWorks PDM:ään on nyt tullut uudistuksia. Ja käyn ne nyt läpi sitten vähän niin kuin niistä rajapinnoista, missä PDM:ää nyt sitten aina yrityksessä käytetään. Ja pieni hetki. Saadaan tämä esitys liikkeelle. Elikkä ensiksi katsottaisiin sitä, että miten se käyttöliittymän puolella uudistukset näkyy. Ja tässä nyt on muutamia nostoja sitten hyvistä jutuista. Ja ehkä tämmöisenä niin kuin kantavana teemana voi olla se, että pyritään tämmöistä niin kuin tiimin välistä näkyvyyttä parantaa. Kuitenkin on monimutkaisia kokoonpanoja, paljon osia ja monimutkaisia tuotteita, niin eri ihmiset tekee sitten eri paikoissa ja eri aikoihin asioita, niin PDM tulee sitten tarpeelliseksi. Ja nyt sitten, jos katsotaan tuolla oikealla, niin sieltä löytyy tuo käyttäjäkortti. Ja tänne voidaan nyt sitten päivittää sitä, mitä ollaan tekemässä. Eli nyt sitten jokainen käyttäjä voi tänne aina päivittäin laittaa, että mitä on työn alla ja mikä on mielessä. Ja nyt kun se itse laitetaan tuonne, niin muut näkee, ja sitten myös toisinpäin, niin kun mennään jonkun osan kohtaan, niin nähdään, että kuka sitä on nyt tällä hetkellä käsittelemässä ja mitä sinne on viestinä laitettu. Eli tällä tavoin saadaan tämmöistä niin kuin tiimin välistä hiljaista keskusteluakin aikaiseksi. No seuraava uudistus olisi sitten tuohon, mennään tuohon alapuolelle, mistä löytyy tuo osien esikatseluikkuna. Ja siinähän meillä on tuo eDrawings. Ja tässä on nyt mahdollista dedicated-tila laittaa päälle. Ja huomataan, että koko alapalkki on nyt käytössä tässä. Ja visuaalisuus on sitten hyvää tässä tilassa. No tässä on käytössä myös nämä monipuoliset työkalut. Ja niitä voi nyt hyödyntää. Eli jos otetaan tuolta vaikka mittauksia, niin voidaan mittayksiköitä vaihtaa siitä. Tai sitten oikealla alhaalta niin löydetään komponentti, luettelo, component tree, ja siinä voidaan sitten katsoa komponenteittain, ja se korostaa ne sitten ruudulle tuossa, että mitä siinä kokoonpanossa oikein on. No nyt sitten seuraavaksi meillä on tässä tällainen kokoonpano, ja täytyisi sitten saada tämä loppuun ja tehdä vähän uutta. Tähän täytyisi nyt saada semmoinen rautapalkki, kiinnitysosa, mutta meillä on hiukan on ajatus siitä, mitä se pitäisi olla. Ja täytyisi kuitenkin, meillä on vähän paino-ongelmaa asian kanssa, se täytyisi löytää kevyempi. Niin tässä vaiheessa otetaan käyttöön sitten tämmöinen Exalead One Part-laajennus. Se on nyt tähän SolidWorks PDM Prohon saatavissa, jos tämmöinen lisenssi on olemassa. Ja tämän Exaleadin avulla sitten lähdetään katsomaan tuolta tietokannasta, että löytyisikö sopivaa vaihtoehtoa. Ja tuolta sieltä, mistä löytyy aina muutkin hakutyökalut, niin löytyy nyt sitten jatkossa tämä Exalead One Part Search. Ja täältä meillä nyt on ajatus siitä, että mikä kiinnityspala meidän täytyisi siihen löytää. Se haetaan sieltä ja tämä visuaalinen ilmehän on hyvä. Löydetään se osa ja tässä on nyt semmoinen hyvä piirre, että täältä löytyy samankaltaisia kemiometrioita. Eli täältä alta löytyy sitten kaksi vaihtoehtoa ja nämä voidaan ottaa nyt vertailuun. Ja huomataan, että meille löytyy nyt sitten myös se kevyempi vaihtoehto sieltä. Eli tällä tavalla päästään niin kuin tietokannan sisältöön, että sinne ei hautaudu jotain jo valmiiksi suunniteltua osaa. Ja tästä sitten, kun löydettiin se oikea speksit täyttävä osa, niin voidaan se tuosta Open-napista sitten aukaista suoraan SolidWorksiin ja sitten liittää se siihen meidän kokoonpanoon ja näin ollen. Niin kun se kerran se osa löytyi sieltä, niin turhaa työtä jäi tekemättä ja päästään kustannustehokkaasti sitten
eteenpäin. No, tässä seuraavaksi on sitten hyvä tämmöinen ominaisuus, mikä liittyy oikeastaan piirustuksen avaamiseen. Ja tämä löytyy nyt sitten, kun PDM on käytöstä, niin suoraan SolidWorksista ja myös sitten Add-in-ikkunasta. Ja välittämättä siitä, minne piirustus on talletettu, niin oikealta napin alta löytyy Open Drawing ja suoraan tälle kokoonpanolle liittyvä piirustus aukaisee. Ja samoin, jos mennään hakemaan sitten Add-in-ikkunan kautta komponenttia, niin sieltäkin löytyy sitten sen komponentin piirustus suoraan. Eli nyt ei tarvinnut miettiä sitä, että minne se oli tietokannassa laitettu tai että minkä niminen se oli. Nyt löytyy suoraan tämmöinen uusi hyvä ominaisuus, Open Drawing. No, admin-käyttöliittymä on myös hyvin oleellinen silloin, kun määritellään, että ketä siellä PDM:ssä on, ketkä on sun oikeudet ja mitä siellä määritellään. Niin täällä on nyt ensimmäisenä tullut näin, että käyttäjät ja ryhmät on yhdistetty samaan kategoriaan. Ja kun tarkemmin ajatellen, niin se ei ole yhtään hullumpi uudistus, koska näähän liittyy hyvin kiinteästi toisiinsa. Eli ne löytyy nyt saman kategorian alta jatkossa. Jos sitten luodaan vaikka Windows-käyttäjistä uusi käyttäjä tänne, niin tänne on nyt tullut uusia sitten rivejä paljon, eli saadaan ne henkilön käyttötiedot sitten paljon kattavammin lisättyä, ja myös tuo kuva saadaan sitten vaihdettua Active Directorysta suoraan, ja se skaalautuu siihen sitten. No, sama on myös sitten ryhmien puolella, että jos tuodaan tämmöinen Windows-ryhmänimi tänne ja katsotaan, että se ei oikein niin kuin ole kauhean kuvaava tänne PDM:n puolelle, niin nyt meillä on mahdollisuus sitten muokata sitä nimeä. No, tänne on sitten myös tuotu tänne varoitusteksteihin uusi ominaisuus, eli täältä warnings, niin tänne on tullut SolidWorks Drawing is saved in detail mode. Eli tästä detail modestahan on ollut tämänkin aamupäivän ja iltapäivän aikaan muutamia mainintoja. Ja nyt sitten, jos tämmöisessä kevyessä muodossa ollaan hyväksymässä osaa, eli ollaan laitettu transitio liikkeelle change state, niin tällä nyt on sitten varoitus, että tämä ei ehkä ole tarkoituksenmukaista. Ja kun näin on päätetty yrityksessä, niin nyt tämmöinen lisäominaisuus täällä huolehtii siitä, että ei edetä sitten sen suhteen. Ja samaan voi tänne lisätä sitten muuttujiin ja tehdä tänne tietokorttiin myös, että tästä asiasta riippuen. No, sitten katsotaan vielä Web 2, eli tämähän on se käyttöliittymäpinta, jos internetistä suoraan halutaan selaimella mennä katsomaan, mitä siellä PDM:ssä on, niin Web 2 on se. Ja täällä nyt on sitten uudistuksena se, että jos tänne toimittajat esimerkiksi tuo faileja luonnollisessa formaatissa, niin nyt sitten jatkossa niin täällä Web 2 käyttöliittymässä niin voidaan sitä esikatsella eDrawingsissa. Eli Step, IGES, Parasolid, STL, JT ja ASIS olisi nyt semmoisia, mitkä täällä pystytään katselmoimaan, ja totta kai välivaiheita jää ja suunnittelu suoraviivaistuu siitä myöten. No, Web 2 käyttöliittymää voidaan sitten myös vähän muokkailla tämän datakortin puolesta. Eli jos meillä on nyt vaikka projektin nimi ja numero, niin voidaan sitten valita, että näkyykö se siellä Web 2 käyttöliittymässä. Eli tuossa kortissa löytyy nyt sitten tuolta oikeasta niin tuo Show in Web Card. Eli jokainen noista rivi, onko se nyt tarkoitus näkyä vai eikö, niin voidaan päättää sitten itse.
Ja täällä voidaan myös sitä web-kortin muotoa katsoa, että miltä se näyttää ja muuttaa siellä mahdollisesti pikkusen nimitystä, jos se on tarve tehdä. Myöskin sitten, jos tämä muoto tässä ei miellytä, niin puumuotoon voidaan muuttaa tämä. Ja sitten näitä kenttiä täällä, niin ihan drag and drop tyylisesti niin muokata siihen malliin, että mikä on niin kuin visuaaliselta ilmeeltään sitten haluttu ja tarkoituksenmukainen. Eli tässä oli oikeastaan nämä nostot nyt näistä PDM:n uutuuksista 22 vuonna. Ja tässä nyt oli tämä tiimien välinen työskentely, e-drawingsi, hakuintegraatio ja yleensäkin nämä tämmöiset niin kuin visuaalisen ilmeen uudistukset niin kuin vahvassa roolissa. Loppuun voisi tietysti nyt nostan SolidWorks PDM Pro-käyttäjille se hetki on nyt tullut, että SQL 2014 tuki loppuu nyt ja että 22 otetaan käyttöön, niin täytyisi sitten se SQL-lisenssi myös niin kuin päivittää tuoreempaan. Tässä oikeastaan oli nämä PDM-asiat ja jatkot Juhalle. Hyvä. Kiitos Mikko. Paljon hienoja uudistuksia, varsinkin, että nimenomaan pystytään suoraan mallista käsin avaamaan siihen liittyvää piirustusta auki ilman, että se on samannimisen tallennettu tietokantaan. Eikä tarvitse käyttää erikseen where use-toiminnallisuuksia. Mennään vähän eteenpäin tuossa ja valikoidaan toinen aihealue tuonne routingin tilalle. Ainakin tällä hetkellä katsotaan, mitä aikaa jää, että ehdimmekö ottamaan myös esille inspection ja routingia vielä mukaan vaikka elektrikaalia. Mutta siirrytetään nyt sitten ensin tuonne simulaatiopuolelle. Eli seuraavaksi siirrytään tähän virtuaalitestaukseen, eli SolidWorksin simulaatio-osioon. Suorituskyky on pystytty entisestään parantamaan. Kuvassa on verrattuna Nemo-sukellusveneen rungon simulointiaikoja samoilla asetuksilla. Elementtien määrä on kummassakin sama. Parantunut nopeus tulee parhaiten esille käytettäessä komponenttien välillä bonded-sidoksia. Uutena virtuaalikiinnityksenä on mukana yhdystanko-optio, jonka muodon ja koon sekä päiden tuontatapaa voidaan erikseen määrittää. Verkotuksessa on valittavana blended curvature-verkotus kuten ennenkin, mutta nyt paikallisesti määritetyt verkotukset voivat poiketa tästä perusverkotusasetuksesta. Eli paikallinen verkotus voi olla suurempi tai pienempi kuin perusverkotusasetuksessa määritetty minimi- ja maksimiarvot. Ja SV Simulation 2022 on nyt mahdollisuus valita ominaistaajuus, nurjaisuus, lommahdus ja epälineaarisessa analyysissä automaattiratkaisija, joka varmasti auttaa analyysin tekijöitä, jotka eivät ole varmoja, mikä viidestä käytössä valittavasta ratkaisijasta kannattaisi kyseiseen analyysiin valita. SolidWorks Simulation 22 valitsee oletuksena parhaan ratkaisijan automaattisesti. Tarkistellaan kysymys sukellusveneen suljin luukkumekanismia. Ja kuten aikaisemmin tästä rungosta vielä sen verran, että ensin sama asia, eli laskenta tapahtuu nopeammin tässä rungon osalla. Ja nimenomaan pääsääntöisesti niitä kuin bonnet-sidoksia käytetty. Otan suljin luukku esille. Ja laskennallisesti meidän täytyy saada salvat aiheuttamaan kontaktia 500 newtonin edessä, jotta voidaan olla varmoja, että luukku pysyy kiinni sukelluksen aikana.
Keventääkseen analyysiä poistetaan kaikki ylimääräiset objektit, ja koska kappale on symmetrinen tai analyysoitava kohde on symmetrinen, voimme jakaa sen osiin. Eli tässä tapauksessa vaikka kokovainon leikkauksella ylimääräiset pois. Ja halutaan tutkia vain yhden ohjanvarren kestävyyttä. Uutena on tosiaan uusi optio, linkage rod optio. Virtuaaliesityksenä voimme kiinnittää sen sylinteripintaa tai pisteeseen nähden. Sekä, että onko se täysin sidottu siihen, onko se toimiko sarana vai pallonivelenä, kummatkin päät erikseen. Tuetaan pallonivelellä, kummatkin päät pystyy pyörähtämään. Kyseisen palkin muoto, ympyrä, neliö ja niin poispäin, ja sen halkaisia. Tietysti jos muoto pitäisi olla tarkka, niin tällöin meidän olisi pitänyt käyttää alkuperäistä yhdystankoa. Tehdään verkotusoptiot ja verkotetaan kyseinen kappale. Tihennetään verkotusta paikallisesti ja harvennetaan tietystä kohdista. Eli kyseinen kontaktialue, että haluamme tarkemmat tulokset, joten teemme tihennyksen verkotuksen osalta. Lopuksi vielä asetamme momentti, mikä aiheutuu kääntöpyörästä, sulinpyörästä. Oletuksen simulaatiossa on, että aikuinen pystyy kääntämään sulinpyörää 16,5 Nm vääntövoimalla, joten tässä tapauksessa jaetaan se kolmeen osaan, kuten mallikin. Eli 5,5 Nm. Lopuksi käynnistämme laskennan. Pystymme katsomaan yhdystangossa kokonaisjännityksiä, aksiaalisia taipumajännityksiä, momentteja. Yhtä lailla haluamme tarkistella nimenomaan kontaktivoimia kyseisen levyyn nähden. Sitten 161 newtonia, eli yhteensä 3×4×3, eli jonkun verran alle 500 newtonia. Joten tästä syystä meidän täytyy tehdä vielä muutoksia kyseisiin varteen, mahdollisesti muokkaamalla osalla tai vaihtamalla sen konfiguraatiota, jotta saamme työntöpisteen kauemmaksi. Ajetaan uusi analyysi, tarkistellaan samoja tuloksia samasta kohdasta. 221 newtonia kertaa 3, niin 663 newtonia, joten olemme turvallisella alueella. Seuraavaksi katsotaan joitakin asioita virtuaalisimulaatiosta. Lämpövuon havainnoiminen on mahdollista aikasidonnaisessa tarkistelussa. Eli energian virtauksen tarkistelu aikaperusteisesti esimerkiksi ympäristössä välittäjäaineeseen ja komponenttiin nähden. Saatuja tuloksia eli plotteja voidaan verrata ja havainnoida niiden poikkeamat erillisessä graafisessa tuloksessa. Skeneplotin eli ympäristötuloksen parannus mahdollistaa tulosten vakiokatsontokulmat. Ja yhtälön kautta määritellyt tulokset on osittain määriteltävissä myös analyysin jälkeen. Kyseiseen sukellusveneen kokoonpanoon liittyy LED-lamppu, jolla halutaan valaista ympäristöä. Se pitää 6 LED-poltinta sisällään.
ja tarve antaa 3 eri valoteholla valoa ympäristöön. Kuten näemme vasemmassa laidassa, katsomme niiden määrittelyjä. Esimerkiksi voimme määritellä, missä ajankäynnän vaiheessa mikin kytkeytyy ja paljonko wattia ne saavat. Yhteistehoina 20 wattia. Laskenta on ajettu ja tarkistellaan tuloksia. Eli nyt alalaidasta pystymme tarkistelemaan aikaisinaisesti, miten energia virtaa kappaleesta toiseen tai välittäjäaineesta kappaleeseen päin, mikä ennen ei ollut mahdollista. Voimme myös lisätä tulosten laskemisen jälkeen esimerkiksi yhtälön hakemaan maksimiarvoja kaikista LED-polttimista. Ja katsoa sen mukaisesti lämpökäyrä. Kyseisestä lampusta on tehty eri variaatioita, eli sen mukaisesti, että mille lampuille ohjataan eniten tehoa. Ja mikä mahdollisesti jäähtyy paremmin, haetaan eri varioita senkin suhteen. Jotain mahdollisesti taustalla oleva piirilevy ei kuumene liikaa ja lamput lähde vaurioituvaan tai valoteho pienenemään. Ensimmäinen skenaario, toinen skenaario ja kolmas skenaario. Kustakin on suoritettu sama analyysi ja halutaan verrata tuloksia. Voimme tarkistella tuloksia graafisesti. Eli tässä tapauksessa piirilevyn osalta, mitä eroja niillä on, mutta voi olla erittäin vaikea havainnoida, kuinka paljon eroa missäkin kohtaa on. Mutta nyt me voimme vaikka yhdistää maksimilämpötilat eri plotteista tai minimilämpötilat tarkistelun tai ero eri plottien välillä suhteessa ykköseen, kakkosajoon tai vaikka kolmos lampuastukseen nähden. Sekä tulokset kaikista simulaatioista, mitä ollaan ajettu läpi, ja verrata tuloksien kautta asiaa. Skenen puolelta, kuten ennenkin, on voitu määritellä tiettyjä plotteja, mikä aktivoivat käyttöön, kun skene kytkeytyy. Ja jotta me pystymme esittämään ehkä ulkopuoliselle kumppanille kyseisiä plotteja, esityksiä, on kiva saada tietty näkökanta aina aikaiseksi malliin nähdä, mistä kuvakulmasta se on otettu. Aikaisemmin sitä ei voinut määritellä, mutta nyt myös mallin kuvakulma sitoutuu skeneen. Esillä on ulkopuolisia virtauksia sekä lämpötilan. Seuraavaksi Solidworks Plastics, eli ruiskupuhdistustuotteiden analysointi. Erikätisten mallien täyttymisen muut analyysioptiot on käytettävissä ilman, että toiskätistä mallia tarvitsee erikseen lisätä analyysiin mukaan. Analyysissä voidaan myös määrittää useiden samankätisten mallien analyysi. Määritys tapahtuu vähän saman tapaan kuin Solidworksin pyörähdyskopiointiryhmälläkin tehdään. Täyttökanavistot, jotka perustuvat piirrettyyn sketsiin, on helpompi hallinnoida. Ja ohjaavassa suulakkeen sijainnin avustustoiminnossa otetaan paremmin huomioon muotin avautumissuunta. Materiaalitietokantaan on lisätty myös uusia materiaaleja ja vanhoihin on lisätty lisätietoa. Ja vielä pienenä yksityiskohtana analyysin laskeminen saadaan käynnistettyä suoraan piirpuun ylälaidasta käsin. Myös Plastixin suorituskykyä on pystytty parantamaan. Ja jos käytössä on 4K eli
3840 kertaa 2160 resoluution tai vielä tarkempi monitori, Plastixin grafiikka pystyy skaalautumaan nyt sen mukaisesti. Eli tarkistellaan kyseitä kahvoja, mistä löytyy oikea ja vastenkätinen versio. Ja teemme toisesta niistä ruiskupuisteanalyysin täyttymisen ja lähtymisen kannalta. Valitsemme materiaalin, mitä käytämme. Ja tosiaan materiaalikirjastoon on tullut yli 100 uutta materiaalia. Ja yli 1500 materiaalin tietoja on täydennetty vastaamaan tarkemmin täyttymis- ja jälkipainostusvaihetta. Analyysiin valitaan tässä tapauksessa materiaaliksi DuPont Dellerin 500. Automaattinen suulakkeen sijainnin määrittely huomioi myös parhaimman muotin avautumissuunnan. Koska suulakkeen sijainti halutaan määritellä itse ja myös mahdollisesti kanavisto, osaan on hahmoteltu sketsi. Valitsetaan sketsiviiva, kanaviston paksuus, miten se kapenee tai laajenee. Nykyään on helpompi vaihtaa suoraan lukuarvoja keskenään. Ja koska on kaksi erikätistä osaa, aiemmin eli monipesäinen tasku, niin tällöin olen pitänyt ottaa samaan analyysiin. Mutta nyt uutena optiona on käyttää samaista osaa ja kertaa analyysissä, että sillä on myös toiskätinen osa. Eli symmetrioptiolla. Valikoidaan taso, minkä mukaisesti se generoituu toiselle puolelle kanavistoon nähden. Voidaan myös kopioida monta samaa monipesäiseen muottiin. Vähän niin kuin pyöräyspatternillakin. Valikoidaan akseli ja kappalemäärät, jos ne sijoittuvat muottiin nähden muottipesät tasaisesti ympyrän mukaisesti. Sama jos muottikanavisto on mallinnettu, voimme käyttää symmetrioptiota. Joko peilaten tai symmetrisesti tehden. Ja yläpalkista löydämme suoraan run-optio, eli analyysin käynnistämisen. Tuloksia voidaan tarkistella kuten ennenkin, ja nyt myös voidaan esityksen ottaa kyseinen symmetriatulos, jolloin saadaan visuaalisesti parempi esitys aikaiseksi. Admin-imakeen on tullut uusia tyyppejä, myös mukaan tehdään meidän imake. Esimerkiksi sen avulla voidaan esimerkiksi luoda käyttäjälle, jolla ei anneta oikeutta päästä suoraan asennustiedostoihin käsiksi yrityksen serviltä, luoda imaketiedosto, joka lataa asennuksessa tarvittavat tiedostot suoraan Solidworksin serveriltä käsiin. Joten muutoksia on tullut myös asennusimaken asennusryhmien määrittelyyn, joka periyttää asetukset ylemmältä tasolta. Eli voimme määritä globaaliasetukset ja poikkeuttaa sen jälkeen helposti nimenomaan alimäärittelyä. Sekä voidaan myös pdn bautin näkymän määrittely lisätä imakeen, jotta määrittely käynnistyy automaattisesti imaken luonnin jälkeen. Sekä Electrical käyttäjä varten on yksiselitteisempää luoda tarvittavat määrittelyt suoraan imakeen.
Siirrytään sen jälkeen 3D Experience-aihealueeseen. Eli 3D Experience pilvipohjaiseen tiedonhallintaratkaisuun. Ja riippumatta siitä, minkä kokoisessa yrityksessä työskenteletkin, niin suunnittelu, tiedon tallennus, hallinta ja jakaminen on useimmiten haasteena. Kyseiset asiat voivat olla haastavia, koska SolidWorksin osat, kokoopanot, piirustukset ja muut niihin liittyvät dokumentaatiot linkittyvät toisiinsa nähden. Yleiset pilvitallennusratkaisut eivät osaa hallinnoida tiedostojen välisiä riippuvaisuuksia. Ja ehkä investointi SolidWorksin PDM:ään ei toimi sinulle tai yrityksellenne ratkaisuna tai vastaa muutoin haasteisiin. Dassault Systemsillä on tarjolla toinenkin mahdollinen ratkaisu. SolidWorks voidaan liittää helposti 3D Experience pilvitallennusratkaisuun, joka tuo useita mahdollisuuksia mukanaan. Seuraavaksi esiteltävässä esimerkissä Niklas insinööri ja Tania suunnittelija kuuluvat Nemo sukellusveneen suunnittelutiimiin. Heillä on tiukka aikataulu saada miestolukun suunnittelu ajoissa valmiiksi. Katsotaan, miten he voivat suoraan SolidWorks käyttöliittymästä käsin tallentaa suunnittelutiedostonsa, hallinnoimaan niiden muutoksia ja suunnittelemaan rinnakkain saman kokoonpanon parissa. Niklas viimeistelee aiemmin aloittamansa mallinnuksen lisäämällä pultit SolidWorksin Toolbox-kirjastosta. Lopuksi vielä piirustuksen tarkistus. Ja malli sekä piirustus on valmis tallentavaksi pilvipalveluun. Joten voimme aloittaa vaikka avaamalla vanhoja malleja ja lähteä viemään ne pilvipalveluun. Niklas kirjautuu pilvipalveluun. Kirjautumisen kautta Niklaksella on suojattu pääsy yrityksensä pilvipalveluun. Oikeassa laidassa olevasta 3D Experience-välilehdestä Niklas voi tarkistella suunnittelutiedostonsa statukset. Mallikohtaiset statukset ilmaisevat, mitkä komponentit ovat uusia tai muokattuja. Aiemmin pilvipalvelun tallennut osat, kuten Toolbox-kirjasto ja muut standardiosat, näkyvät kokoonpanon rakenteessa released eli julkaistussa tilassa. Kaikilla yrityksen suunnittelijoilla on pääsy kyseisiin tiedostoihin ja voivat näin käyttää niitä omassa suunnittelussaan. Oranssinen disketin kuva osoittaa, mitkä tiedostot ovat muuttuneet tai ovat uusia. Niklas tallentaa tekemänsä kokoonpanon pilvipalveluun, Save with Options-valinnalla, koska hän haluaa lisätä joihinkin tiedostoihin kirjanmerkkejä. Niklas lisää piirustuksiin niin sanottu bookmarkit eli kirjanmerkit. Mikäli kokoonpano on iso ja sen rakenne on pitkä, kirjanmerkkien avulla niin on kätevä tapa löytää myöhemmin tiedostoja. Tallennuksessa vain muuttuneet ja uudet tiedostot latautuvat pilvipalveluun, jolloin tallennuksen kuluva aika pienenee. Suunnitteluryhmä vastaavana Niklas voi oikeuksensa mukaisesti itse hyväksyä suunnitelmansa. Helposti hallinnoitava elinkaaren määritys auttaa suunnitteluryhmää tai yksittäistäkin käyttäjää estämään tiedostojen vahingossa tapahtuvien päälle tallentamisen. Kirjamerkkisivulta voidaan yhtä lailla muuttaa mallien ja piirustuksen elinkaaren tilaa, kuten tässä esimerkiksi piirustuksen muutos julkaistuun tilaan. Toistaiseksi kokoonpanosta tai sen malleista on tehty vasta kaksi piirustusta, mutta kun loputkin vaaditut piirustukset on tehty, kirjamerkit auttavat pitämään ne organisoidussa järjestyksessä ja myöhemminkin helposti löydettävissä. Kirjanmerkin avulla voidaan myös järjestellä myös muitakin dokumentteja kuin CAD-tiedostoja, kuten oheinen PDF ja SolidWorks Composer-tiedosto, jotka liittyvät miestoluukkusuunnitteluun. Tiedostoja saadaan kätevästi lisättyä pilvipalveluun joko suoraan tallentamalla, raahaamalla tai näyttämällä niiden sijainti.
Useita tiedostotyyppejä voidaan esikatsella suoraan SOLIDWORKSin välilehdeltä käsin, joten näin erillistä sovellusta ei tarvitse käyttää niiden tarkistelemiseksi. Niklaksella on myös omalla kovalevyllään aiemmin mallinnettuja tiedostoja, jotka hänen tarvitsee tallentaa pilvipalveluun. Tallennuksen pilveen voi automatisoida Batch-tallennusoptiolla. Niklas vain yksinkertaisesti valitsee kansiot, missä tiedostot sijaitsevat, ja tallentaa ne asianmukaisiin pilvitallennuspaikkoihin. Järjestelmä hoitaa loput automaattisesti. SOLIDWORKS ja muidenkin tiedosten varma ja turvattu pilvipalvelu on käytössäsi, kun olet liittyneenä 3D Experience-alustaan. Saadaksesi alustan käyttöösi tarvitaan erittäin vähän valmisteluja, joten sitä pääsee käyttämään lähes saman tien. Varmasti monet teistäkin tunnistavat tilanteen, että projektit niin sanotusti elävät, ja tarpeet muuttuvat vielä varsinaisessa suunnitteluvaiheessakin. Kuten esillä oleva sukellusveneprojekti, ja tällöin suunnitteluun tarvitsee tehdä muutoksia. Katsotaan, miten Tanja hyödyntää pilvipalveluun tarjoamia mahdollisuuksia tehdäkseen uuden revision miehistöluukun sulinpyörästä. Tanja kirjautuu järjestelmään tunnuksillaan ja huomaa Niklakselta tulleen sulinpyörän muutospyynnön. Tanjan tekemä vapaahaku Wheel-sanalla tuottaa 4 tulosta. Tanja valitsee projektiin kuuluvan osan. Osan tiedot löytyvät mallin yhteydestä, kuten myöskin viestiketjuasiasta. Niklas kertoo, että haluaisi sulinpyörästä avonaisemman version, jonka Tanja kuittaa huomatuksi. Tanja luonnostelee sisäänrakentulla piirtokommentointityökalulla sulinpyörää Niklasta varten ja avaa tämän jälkeen osan suoraan SOLIDWORKSiin. Relaatioista käy ilmi, että kyseinen sulinpyörä kuuluu pääkokoonpanoon, miehistöluukku alikokoonpanoon, jolloin Tanja voi aukaista kyseisen alikokoonpanon alustalta käsin ja aloittaa sen muutostyön. Aiempi sulinpyörä on julkaistussa release-tilassa, joten Tanjan pitää tehdä osaan ja kokoonpanoon uusi revisio muutoksia varten. Rakenteen statusindikaattoreista käy ilmi, että kokoonpano on muuttunut, joten Tanja korvaa kokoonpanon ja osan äsken luodulla P-revisioilla ja varaa ne itselleen muokkausta varten reserve-toiminnolla. Varaustila näkyy tiedostojen kohdalla vihreänä avaimenkuvakkeena. Tällöin Tanja saa muutosoikeudet varattuihin osiin ilman, että hän varaa kokoonpanon kaikkia osia itselleen, jotta muut käyttäjät voivat muokata kokoonpanon muita osia ja rakenteita. Tanja saa mallin tarvittavat revisio-P-muutokset tehtyä, kuten grafiikasta käy ilmi. Uudelleen suunniteltu osa on nyt valmis, mutta Tanjan pitää vielä päivittää siihen liittyvä piirustus. Kirjamerkkien kautta Tanja pääsee nopeasti käsiksi malliin liittyviin piirustuksiin. Kun aiemmin tehty piirustus aukaistaan, piirustuksen kuvannut päivittyvät heijastelemaan muutoksia, ja Tanja muuttaa piirustuksen uudeksi P-revisioksi. Tämän jälkeen hän vielä lukitsee, eli laittaa mallinen piirustuksen toistaiseksi Frozen-tilaan, jotta Niklas voi tarkistella ja hyväksyä muutokset ennen piirustusten tuotantovaiheeseen siirtämistä. Kokoonpanossa Tanja lisää vielä sulinpyörään liittyvät lukitusmekanismit ja tallentaa kokoonpanon tämän jälkeen uudella revisiolla pilveen. Tiedon ja elinkaarenhallinta on tehty käyttöliittymässä mahdollisimman helpoksi, jotta revisiointi ja työnkiertojen muuttaminen olisi mahdollisimman yksinkertaista ja helppoa. Nähdyn 3D Experience-ratkaisun avulla voit olla varma, että suunnittelutiedot on aina ajantasalla ja saatavilla mistä ja milloin tahansa. Jotta kokonaisprojektisuunnittelu voidaan toteuttaa tiukassa aikataulussa, Nemo-suunnitteluryhmän täytyy tehdä suunnittelua samanaikaisesti samojen suunnittelurakenteiden parissa. Niklas työstää uutta revisiota sulinluukun pääkokoonpanosta. Rakenteesta näkyvät lukitussymbolit kertovat Niklakselle, että kyseiset tiedostot ovat lukittuna Tanjalle ja ovat näin muutostyön alaisena. Tehdäkseen muutoksia Niklas voi varata kokoonpanon ylimmän rakennetason, jolloin Tanja voi jatkaa varaamiensa
Malin kanssa muutostöitään. Suunnittelun jatkuessa Niklas huomaa Tanjalta tulleen viestin, että hän on saanut tehtyä muutostyönsä valmiiksi. Päivittääkseen auki olevan suljinluukun pääkokopanos, Niklas päivittää rakenteen Reload-optiolla pilvitallennuksesta, jolloin mallit heijastelevat uusimpia versioitaan. Niklas avaa tarkistelua varten Tanjan tekemän suljinpyörän piirustuksen. Koska piirustuskin näyttää olevan kunnossa, Niklas siirtää osaan ja sen piirustuksen Frozen-tilasta Release-tilaan. Niklas lisää kokoonpanon vielä lukitusvarret ja avaa piirustuksen tarkisteltavaksi ja muokkaa osaluettelon ulkoasua. Ja lopuksi vielä kokoonpano ja sen piirustuksen muutos tallennuksen yhteydessä revisio P:ksi. Koska aiemmin lisätyt liitedokumentit eivät tule enää ajantasalla, pitää myös ne päivittää. Bookmart-lehdeltä Niklas lataa viimeisimmän version Composer-tiedostosta ja tarkistelee kyseistä dokumenttia esikatseluikkunasta. Kuten näimme, 3D Experience avulla vältytään päällekirjoittamiselta ja mahdollistetaan versiointi- ja revisiointihallinta sekä mahdollistetaan rinnakkaissuunnittelu, jolloin suunnittelua saadaan paremmin kontrolloitua ja tehostettua. Käyttöönotto oletusasetuksiin mahdollisti Nemo-tiimiä hyödyntämään ratkaisua sellaisenaan. He pystyivät tallentamaan suunnittelutiedostonsa, tekemään muutoksia ja tekemään rinnakkaissuunnittelua suoraan SolidWorks-käyttöliittymästä käsin. Otan tässä kohtaa esille myös alustalta löytyvän vapaiden muotojen suunnittelusovelluksen. Useat suunnittelijat kokevat, että vapaiden muotojen tekeminen SolidWorksilla on työlästä, haastavaa ja ongelmallista. Olen samaa mieltä. Sen takia suosittelen tutustumaan esitettävään X-Shape-sovellukseen, jos suunnittelet vapaiden muotoja. Muodon mallinnuksessa voidaan hyödyntää SolidWorksin malleja ja muotoiltua mallia voidaan edelleen muokata SolidWorksissa peruspiirteiden avulla. Muotoilu on usein tärkeä osa suunnittelua ja voi toimia kilpailuetuna. 2D-luonnoksen hahmottaminen, mallin luominen ja muuttaminen ovat muotoilussa eräitä oleellisimpia asioita. 2D-hahmottelu ja pintamallinnus onnistuu SolidWorksin pintamallinnustyökaluilla, mutta on useasti aikaa vievää, vaatii hyvää osaamista ja tarkkaa suunnittelua. Subdivision-mallinnuksessa muodon hahmottelu on helppoa. Sen käyttö vaatii vain vähän harjoittelua, muodon muuttamisen tapahtuu reaaliaikaisesti ja käyttäminen onnistuu pilvisovelluksen takia kaikilta alustoilta. Esityksessä Timo muotoilija ja Mikko mekaniikkasuunnittelija tekevät suunnittelutyötä yhdessä. Timo avaa Mikon SolidWorksilla tekemän mallin X-Shape-sovelluksen, jota halutessaan hän voi käyttää referenssinä muotoa tehdessään. Muodon pohjana voidaan käyttää esimerkiksi kuvaa tai sovelluksessa tehtävää 2D-hahmotelmaa. Anteeksi Juha, olisiko sun tarkoitus näyttää tuota materiaalia nyt tuolta internetin välityksellä, sillä nyt on näkyvissä Cloud Data Management-sivu koko ajan. Hyvä, kiitos huomiosta. Aivan totta. Näköjään pysäytyksi. Kiitti. Noin, tosiaan pahoittelen.
kuva ei vielä päivittynyt sinne suuntaan. Joten tosiaan, niin Timo on avannut Mikon tekemään Solidworksin tekemän mallin Xshape-sovelluksen taustalle. Ja tosiaan se muodon tekemisen voidaan käyttää tosiaan 2D-hahmotella tai kuvaa, kuten tässä tapauksessa. Muodon tekeminen aloitetaan valitsemalla alkumuoto, jota lähdetään muokkaamaan. Muoton voidaan lisätä milloin tahansa ja mihin tahansa kohtaan lisää niin sanottua elementtejä, joiden kautta mallia voidaan muokata. Yleensä aloitetaan melko vähäisillä elementeillä, jotta perusmuoto saadaan helpommin hahmoteltu. Ensimmäiseksi yleensä siirretään muodon niin sanottu origon-paikka, jonka suhteen muodon muuttaminen esimerkiksi venytys aluksi tapahtuu. Elementtien risteyksissä olevien kontrollipisteiden kautta, esimerkiksi robottien kautta, muoto voidaan venyttää, kääntää, skaalata, siirtää ja niin edelleen. Haluttujen muotopintojen kontrollipisteitä voidaan valita monella tapaa. Esimerkiksi voidaan valita tietyn suuntaiset elementit ja niiden kontrollipisteet, joita muokataan kerralla. Odotuksena kaikki elementit ovat toisensa nähden C2 jatkuvia pintoja, eli elementtien välinen kaarevuus on jatkuvaa. Elementtien välistä kaarevuutta voidaan säätää paremmin vastaamaan haettua muuten, kuten tässäkin tapauksessa. Jos käytössä on piirtoalusta tai pädi, muodon tekeminen on vielä intuitiivisempaa. Voidaan esimerkiksi määritellä, että valitut kontrollipisteet siirtyvät hahmoteltuun viivan kohdalle. Koordinaatiston suuntia voidaan muokata alla olevan geometrian mukaisesti, jotta muodon muuttaminen saadaan toteutettua kuten halutaan. Kontrollipistettä liikutettaessa voidaan myös hallinnoida sen siirtomatkaa. Muodon yläpinnalle lisätään työkalulla uusia elementtejä. Hetkisen kuluttua. Jolloin muoto ikään kuin purrostuu. Mallin voidaan määrittää myös symmetrisyysoptio, jolloin molemmat muodot muokkaantuvat samanaikaisesti. Muodon hakemista jatketaan lisäämällä tarvittaessa elementtejä, siirtämällä kontrollipisteitä kohdilleen, muokkaamalla elementtien välistä kaarevuutta, linjaamalla kontrollipisteitä ja elementtejä. Muotoon saadaan aikaan myös niin sanottuja reikiä purrostamalla, valitsemalla esimerkiksi vastakkaiset elementit. Muoto tallentuu automaattisesti 3D Experience-pilvitallennukseen. Seuraavaksi tarkistellaan Mikko mekaniikkasuunnittelija toimenkuvaa. Hän jatkaa suunnitteluaan Solidworksilla. Oikeassa laidassa hän näkee 3D Experience-käyttöön liittyvän, varaa muokkaamia malleja tai mitä tulee muokkaamaan 3D-alustalta itselleen, lisää pilvitallennussienestä malleja kokoonpanosta, kuten esimerkiksi potkurikokoonpanon, ja tallentaa muokkaamassa lopuksi pilvipalveluun. Lopuksi Mikko lisää vielä pilvipalvelusta Timon tekemän muodon. Hän voi alustan kautta myös kommentoida
tarvittavista muutoksista Timolle. Esimerkiksi tarvittavista potkurien aukotuksista malliin. Mikko voi editoida jo avaamaansa muotomallia. Se oli yksi perustoiminnallisuuksilla. Esimerkiksi leikkaamalla, tekemällä sen ontoksi työkalulla ja niin edelleen. Mikko voi jatkaa muutoinkin mekaniikkasuunnitelmansa parissa odottaessaan Timon tekemiä muutoksia muoto-osaan. Timo huomaa Mikon kertoman kommentit kyseisten muutostarpeista. Ja avaa Mikon tekemän mallin uudelleen. Ja huomaa Mikon suunnitteluun tekevät muutokset ja alkaa tekemään vaadittuja muutoksia muotoon. Hän pystyy myös suoraan hyödyntämään Mikon osien reunaviivoja saadakseen muodon täsmäämään. Hän lisää elementtejä yläpintaan, josta se täsmää paremmin kyseisen ohjanluukun reunoihin nähden. Valitsee elementtien reunaviivat ja kertoo, että ne asettuu kyseisen konvertoidun sketsin kohdalle. Muoto voidaan myös esittää väliaikaisesti vaikka polygoonina, eli ilman kaarevuuksia, jotta pintojen linjauksia on helpommin kontrolloida sekä linjata keskenään. Potkurin haukutusta varten Timo lisää vielä uusia muotoja. Jotka edustavat potkurin haukutuksia vastaavia muotoja. Lopuksi Timo voi käyttää boolean operaatioita leikatakseen tehtyjä muotoja keskenään. Koska ylempi putkariaukutus on liian korkealla, hänen pitää sitä muokata vielä vähän alemmaksi. Muotojen luontijärjestyksellä ei sinänsä ole väliä, joten voimme muokata ensimmäiseksi generoitua muotoa. Ja edelleen tarkistellaan myöhemmin generoituja muotoja taustalla, joten muodon muokkaaminen tekeminen ei ole niin sanotusti järjestysriippuvainen, kuten SolidWorksissa useasti on. Potkuriaukotukset on nyt valmiit. Kun Mikko päivittää SolidWorksissa kokoonpanossa, Timon muotomalli päivittyy automaattisesti hänelle tarkisteltavaksi ja hän voi saattaa suunnitelman valmiiksi.
Kuten näemme, muotoilija ja mekaniikkasuunnittelija voivat tehdä suunnittelua saman kokonnan parissa ja kommunikoida keskenään 3D-alustan kautta. Alusta löytyy myös laaja kattaus simulaatiotyökaluja. Eli esimerkiksi Simule ja Apauksen simulaatiosovellukset, jotka mahdollistavat erittäin vaativien simulaatioiden tekemisen, joita ei välttämättä pysty SolidWorksin säätilöille ja simulaatiotyökalulla pysty muuten analysoimaan. Kyseiset simulaatiotyökalut toimivat suoraan SolidWorksin mallien kanssa. Mutta ajasta johtuen siirrymme nyt tips and tricks-osuuteen, minkä ensimmäisen osuuden kävimmekin läpi jo tuossa aamupäivällä. Joitain yleisiä ohjeita. 3D Experience, 3D Drive versus OneDrive, Dropbox ja niin poispäin. Elikkä kyseinen 3D Drive on 3D Experience-alustalta löytyvä puhdas pilvitallennuspaikka. Miten ne eroaa? Kerrotaan siitä vähän. Yleinen suositus on olla käyttämättä OneDrive, Dropbox tai vastaavia ratkaisuja SolidWorks-tiedostojen tallennuspaikkana. Kyseiset tallennuspaikat eivät osaa käsitellä SolidWorksin tiedostoja oikein eikä ole tietoinen tiedostojen välisistä riippuvaisuuksista, kun tallennamme tai avaamme kokoonpanon tai vaikka piirustuksen suoraan kyseisestä tiedostotallennussijainneesta. Tiedostot avautuvat useasti tässä tapauksessa useita kertoja. Jokaisen tallennuksen ja avaamisen yhteydessä OneDrive ja muut vastaavat synkronisoivat tiedoston pilveen. Ja useasti samaan aikaan SolidWorks suorittaa taustalla tallennuksia ja muutoksia tiedostojen rakenteeseen, joka ei onnistu, koska sovellus on lukinut sen synkronoinnin ajaksi. Tukemme on monet käyttäjät raportoineet näissä tapauksissa useasti kryptoituneita tiedostoista, joita ei saa enää auki. Ja valitettavasti useasti näissä tapauksissa tiedostoa ei kovinkaan usein pystytä eheyttämään edes päämiehen eli SolidWorksin toimesta. Huomattavasti parempi ja luotettavampi pilvipalveluspaikka löytyy tosiaan 3D Experience 3D Drivesta, joka osaa käsitellä SolidWorks-tiedostoja. Se pitää jopa sellaisen sisällään tiedostojen versioinnin ilman PDM-toiminnallisuuksia. Katsotaan lisäksi myös koko SolidWorksin puolelta tekstuurien poistamista. Miten kokopanopiirre voidaan pyörittää osalle ja miten voidaan pinta vaihtaa solidikappaleista, vaikka tuodulla pinnalla tai itse tehdyllä pinnalla. Aamupäivän esityksestä unohdin vielä kertoa sen, mikä oli listalla, oli Markup-työkalu. Markup-työkaluun on mielestäni erittäin hyödyllinen, kun haluamme kertoa viestiä toiselle mahdollisista tarvittavista muutoksista tai muuta informaatiosta. Ja löytyy oma välilehteensä. Lisätään markkappi, voimme piirtää tai luoda tekstiä ja vaihtaa vaikka viivojen värejä. Laitamme tekstin vaikka pinnan kareus muutettava. Kyseinen markup tulee mukaan oman markup-kansioonsa. Sulemme markupin, voidaan myös pyyhkiä markuppeja. Kun käännämme mallia, se näkyy vielä esillä, mutta ainoastaan vasta, kun olemme kohti suorasta vasten. Jollemme halua näyttää ollenkaan markuppeja, voimme haidata se markup-kansiosta tai vaikka löydyvästä VF markups. Option poistolla. Elikkä
jos laitamme vaikka takaisin sen päälle, niin löydämme täältä markup-kansiosta kyseisen markupin. Se voidaan täältä esimerkiksi tallentaa eri formaateissa. Esimerkiksi PDF, bitmap, JPEG, PNG ja näin poispäin toiselle käyttäjälle. Tai tietysti se voidaan katsella myös tämän kyseisen kokoonpanon sisältä. Jos markupia ei kunnolla näy, se voidaan vaikka suoraan paikottaa esille Orient-optiolla. Omasta mielestäni varsin kätevä työkalu, kun halutaan vain kertoa mahdollisesti toisella suunnittelijalla tai tarkistelijalla joitakin asioita. Tässä on dronen alusta ja itse asiassa sen pehmusteita. Ja näemme, että kyseisiä osia on värjätty. Eli meillä on olemassa kaksi samaa osaa vartta. Ja toinen on peilattuna toiselle puolelle. Toinen sininen, toinen musta. Ja joku on ehkä sitten satunnanvaraisesti muuttanut värejä, kuten huomaamme piirrepuun kohdalta. Alkuperäinen väri on ollut tässä tapauksessa sininen, mutta kokoonpanossa se on korvattu punaisella, kuten ylempi pallonpuolisko ilmaisee. Sama juttu kaikissa. Jos on tarve palauttaa värit alkuperäisen mukaiseksi, eikä tarvitse yksitellen osia käydä läpi, se voidaan tehdä seuraavasti. Menemme kokoonpanon niemen päälle, hiiren oikealle painikkeella. Poista komponentin appearance, mitkä on määritelty kokoonpanon tasolla. Mikäli otamme alemman vaihtoehdon, se poistaa itse osista kaikki värit, sinne määritellyt värit. Joten tässä tapauksessa pelkästään ylimmältä tasolta. Täällä on värit edelleen tasvaavaan sitä, mitä ne ovat omassa ikkunassaankin. Kyseiseen osaan kokoonpanon puolella on tehty sketsi reikiä varten. Leiketaan näiden mukaisesti reikä. Voidaan käyttää pikatyökalukoita. Voidaan myös raahata esillä tämän mukaisesti. Kyseinen piirre generoituu piirrepuuhun, kuten näkyy. Viimeisempänä piirteinä. Totta kai voimme myös vaikuttaa siihen, onko se läpi kaikkien vai ei, vai tietyllä mitalla. Mutta kuten nähdään, toisella puolella kyseistä reikää ei generoidu, koska tämä on kokoonpanopiirre ja vaikuttaa vain tässä kohtaa näihin osiin ja niiden näkyvyyksiin. Eli vaikka avaamme osaan oman ikkunansa, siellä ei reikää näy. Mikäli haluamme periyttää kyseisen piirteen osin saakka, voimme tehdä sen muokkaamalla kyseistä piirrettä. Esimerkiksi Edit Feature, Propagate Feature to Parts. Tässä kohtaa voimme myös valikoida, mihin osiin, alla oleviin osiin haluamme sen generoituvan. Autoselekti valitsee kaikki, mutta muutoin voimme valita manuaalistikin esimerkiksi pelkästään, että se tulisi tähän kyseiseen törmäyslevyyn saakka. Nyt kun se on peritty osiin saakka, nähdään, että myös reet generoituvat toisellekin puolelle. Avataan tämän jälkeen pehmusti omaan ikkunansa. Jotta saamme alapinnalle vähän lisää muotoa, esille on tehty myös uusi kaareva pinta. Se voi olla tosiaan myös tuontin pinta. Nimenomaan import-option kautta. Mutta korvataan kyseinen pinta. Haetaan työkalu Replace-toiminnallisuudella. Tietysti se löytyy Surface-työkaluvalikosta, löytyy Replace Face. Eli mikä pinta korvataan ja millä pinnalla se korvataan. Eli tässä tapauksessa kyseinen pinta osittain leikkaa ja osittain jää vajaksi ala olevaan muotoon nähden. Ja korvaamalla pinta nähdään, eli alkuperäinen tasopinta muuttuu kyseisen kaarevan pinnan mukaisesti.
Joitain asioita vielä vinkkeistä. Yleensäkin suorituskykyyn vaikuttavia asioita ovat tietysti kokoonpanoon liittyvät työn osien tiedostokoko ja grafiikan määrä. Eli käytössä, kun kokoonpano avataan, siellä hakee referenssejä, mitä siinä on käytetty, lataa ne omalle työasemalleen, ja tämän jälkeen, kun se on ne kerätty, lähtee laskemaan liitoksia, kokoonpanopiirteitä ja lopuksi generoi grafiikan ruudulle. Mitä enempi grafiikkaa on, se kauemmin laskenta kestää, saman kuin se pyörittäminen hidastuu. Asetuksista voidaan määritellä kyllä myös grafiikan tehostuvuutta, mikä tuli pari vuotta mukaan. Eli tällöin maali pyörii nopeammin ruudulla ja mahdollisesti myös piirustuksessa kuvannot liikkuvat nopeammin. Esillä löytyy kuva asetuksista. Kannattaa kokeilla, jollei teillä sitä on vielä ole päällä. Yleisesti myös suorituskyvyn kannalta niin SolidWorksin mallit kannattaa tallentaa tai konvertoida aina uudempaan versioon. Tämä ei ole enää välttämätöntä, koska lightweight-muoto tukee myös vanhempia versioita. Image quality-asetuksella tosiaan voidaan säätää mallin tarkkuutta grafiikassa käsin, ihan mallikohtaisestikin. Joten sen mukaan voidaan vähentää kolmiolappujen määrää kappaleen pinnalla, koska käytännössä SolidWorksilläkin niin pallokin koostuu kolmiopinnoista. Se vain näyttää siinä vain niitä pallopintoja paljon, jolloin se näyttää pyöreältä. Sitten meillä on olemassa myös kokoonpanomallia Simplified-työkalulla, jolla voidaan keventää kokoonpanomallia. Miten voidaan tarkistella esimerkiksi kokoonpanon puolelta, kuinka raskas tai mitä ongelmia mahdollisesti kokoonpanossa on? Otamme esille kyseisen kokoonpanon. Tarkistellaksemme kokoonpanoa voimme katsoa sitä Evaluate-välineeltä olevoja Performance Evaluation-työkalun avulla. Se listaa komponentit, minkä avaamiseen kuluu eniten aikaa, kuten tässä tapauksessa Storage Divider. Voidaan myös katsoa, onko vanhemman version tiedostoja käytössä, onko jotain osaa muokattu viimeksi, kun tämä on avattu, kuinka paljon meillä on grafiikkakolmioita kyseisissä osissa. Eli se listaa kaikki yli 5000 kolmioita pitävää osaa listaan. Millä tarkkuudella on image quality -tilassa asetuksista? Kuinka monta dokumenttia, 6 dokumenttia pitää yli 100 tekstuuria kappaleen pinnoilla, jotka voivat vaikuttaa suoritukseen. Päivitykseen liittyviä asioita. Referenssi, ja mikä kiertäjällä toisen nähden ei löydy, joten tilanne sen osalta hyvä. Ylimmän tason liitoksia 404, jotka päivittävät, kun kokoonpanoon tehdään jotain muutoksia. Ja listaus komponenttien määristä. Voimme tarkistella myös tätä tarkemmin esimerkiksi Assembly Visualization -työkalulla, joka löytyy täältä tai suoraan täältä yläpainikkeestakin käsin. Sen kautta voimme hyvin erotella esimerkiksi, missä on eniten kolmioita. Tässä tapauksessa Elbow on 8 kappaletta, mutta mikäli halutaan me määritellä yksittäisessä kappaleessa olevien kolmioiden määrää, voimme vaihtaa sen asetuksesta. Joten me näemme, että kyseisellä osilla on eniten kolmioita, noin 33 000. Kyseistä osaa voimme vaikka tarkistella omassa ikkunassaan, valitsemalla osaan, vaihtamalla kokoonpanon puolelle ja mahdollisesti käyttämällä isolate-komentoa, jolloin valittu osa jää pelkästään esille. Ja tarkistellaan, onko siellä mahdollisesti muutoksia tehtävissä, jotta saamme kolmiolappuja vähennettyä, tai sen asetuksia.
Siinä oli kaikki aihe tältä erää. Kiitos osallistumisesta ja toivottavasti sait kattavan kuvan SOLIDWORKSin uusista ominaisuuksista ja mahdollisuuksista esimerkiksi DriveWorksin ja 3D Experiencein alustan kanssa toimittaessa. Hyvää päivänjatkoa kaikille!